No niin, mä sellaista vaan, että mähän on oikeastaan aika monta fotograafisti, eli tiedän noista kameroista vähän yhtä sun toista on tullut kuvattua, jos on kolinaista käivärää. Joo, niin mä ajattelin sitten tulla tänne Kauhajoelle opiskelemaan oikein, mä ajattelin, tulee ammattilaisten oppiin, kuule tulla tänne, niin eikä mitään, täysin amatööriä koko sakki. Täällä kuule kuvallaankin jonnekin aivan niin Jeesuksen vinjeshuoneessa, että tällainen mitä? Täällä on jotenkin himmeitä lampuja, täällä puolipäivää pystyttää, ja miksi ne pidä vaan niitä kattolampuja vielä? Kyllä olisi valua kuule. Ja jotakin taustakankahiakin täällä on, kaiken maailman telinen pitää nostaa pystyyn ja mitä järkeä? Täällä olisi koko koululaitos olisi kuule valkoista pitkää kiviseinää täynnä. Siinä olisi niin hyvä kuvat, hyvin erottuu valkoiselta kuule kaikki. Ja kameratkin painaa niin perkeleet, että niitä ei jaksa Teppokaan kantaa. Kyllä kuule yksi päivä tuolla oli kuule Rompet-torille, siellä oli niin joku äijä myi kuule siellä Reiäksä Korolla peräkontista, kuule mulle tosi hyvä digikamera. Kuule vähän 10 vuotta vanha ja niin näppäinen kokoinen, kuule menee vaikka tuonne povariin ja sieltä kuule ottaa, kun löytää ja oppii vatsu mitä kuvata. Ja ne on ihan pyyhkyjä täällä taas kuule pirke. Ne on tosiaan niin kätevästi mukana ja ei tarvitse kuule käydä salilla sen takia, että jaksaa nostaa. Kyllä kuule, no aivan ihme porukkaa täällä. Kyllä, mä oon huvita ainakaan enää niinku yhtään mitään. Mä en mene.